onks toi? Esa-Pekka! Moi Emil! Missä sä olet oikein ollut? Mä tein silloin 2 vuotta sitten vahingossa määräaikaisen sopimuksen, joka loppui eilen. No mutta mitä sä nyt siellä teet? Onko susta tullut laulaja? Ei ole. Mä vaan ajattelin, että tää olisi hyvä tapa kertoa Elisan määräajattomista liittymistä. Tein tähän biisin niinku omat sanat. Ethän sä nyt voi mennä muuttamaan näiden kansallisaulun sanota. Ja lyhyestä virsi kaunis. Elisan liittymissä ei ole lainkaan sitoutumispakkoa. Valitse vapaus. Hei. Valitse Elisa Saunalahti. Ei mennä kauas, jos ne pyytää enkoreita.